Jahas. Pitäis taas nikkaroida vähän se. Toi pitäis saada toho. Porailtua ja... Toi pitäis saada toho porailtua. Vähän ahdasta täällä on, mutta eiköhän tää jotenkin onnistu. Saa pikkasen jämäkämmän tästä niin sanotusta pöydästä. Siellähän imuri tulee kohta kimppuun siellä. Robottimuri siellä pyörii. Joo, ei täs muuta kuin porailemaan. Ja ryöpi auttaa. Joo, ei tää käynyt mennä niin kuin mä meinasin, mutta laitetaan se nyt tohon. Ja tääkin on liian lyhkänen. Alun perin se piti tulla tälleen. Nyt se tulee tolleen. Sit pitää aina tohon, sit ei voinut laittaa, kun ottaa noin ruuvei kiinni, kun porailee. Ja tää on vähän tällaista, kun tekee näitä puusepähommia ihan kerrostalon keittokomerossa. Pitäis tehdä aina nääkin puusepän verstaalla, niin jos haluu niin sanotusti viimeisen päälle väkertää näitä. Mutta kyllä tää nyt toimii kumminkin näinkin. Laitetaan se tohon vaan tölleen. Normaalina. Mitoitusvirheitä. Tää levykin voisi olla niinku tulla ulos ja makuasioita. Mutta ei haittaa. Ahdasta on. Seinähän se nyt on. Räpellys taas. Tarkkaillaan, niin nääkin olisi voinut olla toistepäin nää levyt kiiltäväpuolella. Nyt ulkopuolella. Tässä taas on sisäpuolella. Mutta eipä tän oo muutenkaan mikään ihmeellinen virtusoittaja. Nyt sain nuo tukirimat kumminkin tonne, ne vähän tukevampi. Kyllä se jotain säilyttää. Pikku nikkarointia taas. Nyt täytyy mennä tonne viileeseen huoneeseen. Tässä rupee olemaan kuuma. Ei mulla taas muuta. Hei hei!